Eilen Ruori ja Ankkuri ottivat mittaa toisistaan tärkeimmässä ja viimeisessä joukkuekisassa. Ankkuri selvisi molemmista päivistä ja koko merikarhun koetinkivestä voittaja. Boori, minkä lähetitte meille? 10.900! Hei, tulee vennys! Vasemmalle, vasemmalle, Ile! Hyvästä joukkuehengestä ja Ruorin taival suuressa seikkailussa päättyi. En ole saanut Riikalta koordinaatteja, missä me ollaan. Riikka, missä me ollaan? Tällästä se seikkailu on. Nimenomo! Seurataan noit nyt vaan, Riikka. Pidä se... Autio! Joo. Anna se tänne, jos sä katot karttaa. Uskon nyt. Läksitte mukaan koko sydämenne voimalla, luottaen itseenne ja toisiinne, mutta ette aina osanneet keskittyä olennaiseen. Merellä tarkkuus on tarpeen, siksi teidän on parempi jäädä mantereelle. Oltiin vähän niinku perhettä, tai sukulaisia toisille, että meillä niinku tosi hyvin meni se 4 viikkoa, että alusta asti oli ne ensimmäiset tiputukset ja kaikki, niin aika hankalia. Nytkin miulle silleen, kun ne oli niin mukavia tyyppejä, että sitten vaan piti ehtiä ehti, että minkä takia tiputtaa, mutta se oli sitten vaan otettava itsestä niskasta kiinni, että katsottava faktat ja ajateltava, että tämähän on vaan peliä. Porukka, että se fiilis on aina sen tappion jälkeen noussut tosi äkkiä ja että se ei niin kuin mennyt pelkästään rahan kiilto silmissä, että se, että me niin kuin, se varmaan olisi semmoinen tekijä, että meillä oli niin kuin hauskaa myös keskenämme siellä koko ajan. Ja
Leijoton korva, Markon vastaopas tyhmyyteen. Kerrosta putkeen. Kättelyn maailmanmestari. Sä oot hyvä tässä kättelyssä, mutta et missään muussa. Seikkailu on vahvistanut sellaisia tiettyjä perusasioita, mitä mulla on ollutkin tähän mennessä. Ja tietysti pienen lapsen äitinä niin edelleen vahvistunut se, että pidetään omista huolta ja niistä läheisistä, joita siinä on. Ei tää paremmin. Hyvä sen takia, että täällä se on niin kuin kulminoitunut ihan, se, ihan konkreettisesti tämä perheen niin kuin tärkeys minulle ja mikä mun elämässä todella on niin kuin tärkeää. Et se tunne on vahvistunut edelleenkin, että sieltä se voima tulee tähän niin kuin jokaiseen päivään. Ja... Eilen ankkuri taisteli tiensä voittoon ja lähetti Ruorin kotimatkalle viimeisestä joukkuekilpailusta. Pelihenki on nyt muuttunut ja kilpailijoiden on jätettävä yhteiset tavoitteet taakseen, sillä ainoastaan yksi voi voittaa suuren seikkailun. Entiset joukkuetoverit Riikka ja Sari, Ahti ja Ilkka ovat nyt toistensa pahimpia vihollisia ja kilpakumppaneita. Kiitos, ankkuri! Ankkuri! Kaksipäiväinen merikarhun koetin kivi. Ensimmäinen päivä. Silloin jo tuli voitto, 4 minuuttia 56 sekuntia kaulaa. Te ette olisi edes tarvinnut sitä, koska tänäänkin te veitte voiton. Onneksi olkoon, miltä tuntuu? Me yksinkertaisesti haluttiin enemmän mun mielestä voittaa tää kisa. Ja se vaan näkyy semmosena niinku lepposana rauhallisuutena. Niin semmonen niinku päättäväisyys ja sitten kun saatiin se kaula. Missä se rauha näkyy aina välillä, kun minä katsoin, niin ei siellä kovin rauhassa oltu. Joo, mutta ne kuuluu kisaan ja me oltiin ihan helvetin rauha. Tai siis anteeksi, pahuksen rauhallisia. Että kisasta tulee aina tommosia varsinkin kapteenille. Kun te mietitte ankkuria joukkueena, niin oliko hyvä yhteisenkin? Toimiko kaikki siellä juuri niin kuin pitää? No en mä tiedä, mä sählättiin ihan sinne päin. Yksi. Sinne päin, se riitti. Siis henki oli hyvä, me sählättiin ihan pirusti. Joukkueen henki oli hyvä. Oli se henki hyvä, mutta sählättiin enemmän kuin ikinä. Sähläreitä me ollaan, että se onkin nähty tässä. Sillä nyt ei vaan mitään, mutta me ollaan muuten vaan niin hyviä. Mutta se ero näiden joukkueiden välillä niin syntyi nimenomaan siitä, että vaikka niinku kisatilanteessa molemmat sählää, niin meidän ankkurin tapauksessa tavallaan se sählääminen ei päässyt niinku meidän ihon alle, että se olisi vaikuttanut niihin niinku siihen ilmapiiriin ja siihen fiilikseen. Ja mulla, sillä me niinku plaadattiin tämä. Plus, että mun mielestä me vaan niinku haluttiin tätä juttua enemmän. Ja... Te olette toiminut joukkueena kuitenkin niin hyvin, se on tuonut teille voiton. Te olette nyt jatkopaikassa. Ainoa ikävä puoli siinä on se, että nythän tämä tilanne muuttuu. Sen takia mä pyydänkin, että ottakaa liivit irti, ottakaa pois joukkueen liivit. Tässä aletaan pikkuhiljaa valmistautua siihen yksilökilpailuun. Alright. Oletteko miettinyt, miltä se tuntuu ajatus siitä, että tästä lähdetään nyt sitten tekemään sitä yksilökisaa? Ollaan, mutta ei me olla sitä hirveästi. Me haluttiin, että ankkuri voittaa ja se on meille melkein yksityiskeet, kuka meistä se voittaa. Tästä mutta hetkestä nyt, alkaa. Nyt se alkaa sen. Vain voitolla on merkitystä. Aini ja reilulla pelillä. Voimaa! Yes. Voimaa! Hyvää Ilkka! No niin, daamit eka. Tän lähtee. Te olette lupasuja. Tehtiin mitä sovittiin. Näin. Ja luvattiin itse asiassa. Luvattiin muillekin niin. Ankkureille. Joo. Yes. Thanks joo. Voitolle. Voitolle.
Ah. No musta on ihana aloittaa tää yksilökisa. Että tää on ollut mahtava kokemus olla täällä ja kilpailla joukkueena. Mutta nyt on korkea aika siirtyä yksilökilpailuun. Että siinä sitten jokainen vastaa omista teoistaan ihan niinku yksi yhteen. Että kyllä se on niinku enemmän mua hirveästi kuin tämmönen joukkuekisaaminen. Mä tykkään niinku tavallaan vallan ja vastuun kohtaamisesta. Et mä en ole ikinä pitänyt siitä, että tota, joku tekee hommat ja joku ottaa siitä krediitin. Että et jos mokaat, niin sä kärsit siitä. Jos onnistut, sä keräät ne voitot. Mä lähden taistelemaan voitosta ja pyrin niin kuin parhaaseen mahdolliseen suoritukseen, että kävi miten kävi, niin mä voisin olla itse tyytyväinen sen suorituksen kanssa, että en sählää mitään ja pystyn ottamaan itsestäni kaiken sen irti, mitä musta on otettavaa. Ryhmässä toimimisessa, jos olit sitten kapteeni tai ihan vaan tavallinen ikään kuin rivijäsen, niin sun pitää kaikissa tilanteissa ottaa huomioon sen toisen suoritus ja sen sydän ja sen fiilis ja miten sä voit tukea sitä. Ja nyt kun siirrytään tästä vaiheesta siihen yksilökilpailuun, niin sulla on vaan se on sun suorituksesta kiinni. Riippuen vähän, että minkälaisia rasteja siellä tulee vastaan, niin kyllä mun pahin kilpailija on Ilkka ja minä itse. Että itselleen olisi ikävin hävitä. Ja koska sitten jos hävii jollekin näistä kolmesta, niin kun on nähnyt 3,5 viikkoa, että kuin hyviä tyyppejä, kuin väkeviä vääntäjiä ne on ja se on kova tahto, niin en mä usko, että se olisi hirveän ikävä. Kyllä se harmittaisi ihan pirusti. Mutta mä luulen, että itselleen häviäminen, niin se olisi jotenkin silleen, että voi hitto, etkö sä nyt 3,5 viikossa mitään oppinut siitä niin kuin loppuun asti yrittämisestä. Jos mä putoon huomenna, niin ehkä mä oon semmonen fatalisti, että sit mä ajattelin, että se oli tarkoitettu tapahtuma, mutta en mä kyllä putoo huomenna. Sitten kun yksilökisa alkaa, niin fiilikset on ihan hyvät. Et ei tässä mitään. Tää on ollut tämmönen kuitenkin piilevä semmonen tavoite koko ajan täällä näin, vaikka ei sitä sen enempää ajatellut. Mä menen, oli sitten leikki tai totinen paikka kyseessä, niin en mä lähde ikinä semmoiselle niin kuin ihan jokkimeelle. Että kyllä mulla on sen verran kova kilpailu vietti, että 110 mä menen lasissa ja kyllä mä yleensä aina sitä voittoa lähden hakemaan, oli tilanne mikä tahansa. Että suurin heikkous, jos tässä tulee olemaan joku semmoinen jämskytin näppäryystesti tai siis tämmönen palikkojen järjestely ja tämmönen näin. Se voi olla, että menee siinä sitten lukko. Mutta ahdin heikkous on varmaan sen oma säätäminen. Mä luulen, että se handlaa kaikilla osa-alueilla, niin se pystyy handlaamaan asiat hyvin, jos ei se rupee säätämään. Mutta tähän asti se on nähty, että se on aika hyvä säätämään. Et toivotaan, että se nyt jatkuu sitten, niin sillä se pystyy oman kisansa söhlimään, jos jotenkin. Mulla on jotenkin semmoinen kutina, että huomenna Ahti tekee jonkun mukaan sen niin, että Sari on kuitenkin, sillä on kuitenkin semmoista logiikkatajua. Ja Ilkka menee semmoisella apinan raivolla kuntonsa puolesta ja voimansa puolesta. Mä en haluaisi kenellekään hävitä, mutta kaikista vähiten mä haluaisin Sarille hävitä. Toisaalta mä toivoisin, että siellä olisi tasapainoilua. Se olisi aika. Siinä ei vaadita, tai siinä ollaan niin kuin naisten ja miesten kanssa samalla viivalla. Ja sitten jotain pitkiä juoksuosuuksia, ei lyhkäisiä, vaan nimenomaan tosi pitkiä. 20 kilsaa metsässä, niin siinä nähdään kuka. Kyllä mä haluan voittaa mun itteni takia tämän kilpailun. Mulla ei voi olla mitään. Mä en usko, että mä pystyisin skarppaamaan itteni niin hyvin voittoon, jos mä tekisin sen jonkun toisen takia. Kyllä kaikki lähtee tuolla ensiksi itsestä. En mä lähde sellaiseen, että mä rupean henkisesti latistaa toisiaan.
mä en ole semmoinen ihminen, mä en edes pysty siihen. Jos olisi pakko, niin ehkä pystyisin, mutta en mä näe siinä mitään järkeä. Naisen täytyy voittaa nyt tää kilpailu ja mä aion voittaa. Viimeinen saaripäivä vietettiin yhdessä, mutta kenenkään ei enää tarvinnut puhaltaa yhteen hiileen. On tullut aika, jota Ankkurin loppunelikon jokainen jäsen on odottanut. Huomenna on vuorossa pudotuspeli ja vain kolme kovinta kilpailijaa selviää käsivoimia, tasapainotaitoa ja hyviä keuhkoja vaativista tehtävistä. Nelikön helkoin kilpailija putoaa pois ja loput jatkavat suuren seikkailun finaaliin taistelemaan 30 000 euron palkinnosta. Muiden kilpailijoiden kompastuskivet voisivat olla. No Ahdilla se on ihan selkeä, että se on se tasapaino. Kautta hermostuminen. Ilkalla voi olla kompastuskivenä liiallinen nopeus, että jotain jää huomaamatta. Kautta sitten jossain muistitehtävissä tai tämmöisissä, niin ei välttämättä ole paras mahdollinen. Ja Riikalla on ehdottomasti se, että asiaa ei välttämättä viedä ihan niin kuin loppuun, että keskittyy jo seuraavaan tehtävään, kun edellinen on vielä hieman kesken.